Hei, olen Riikka Sapat, fysioterapeutti ja personal trainer Element Studiolta. Olen myös pilates- ja syvävenyttelyohjaaja. Toiminnallista kehonhuoltoa on harjoittelu, jossa sekä voima, liikkuvuus että koordinaatio taitoharjoittelu yhdistyvät. Ja kehoa harjoitetaan sitä kuunnellen sen tuntoaistia parantaen ja kaikkia sen liikelaajuuksia hyödyntäen. Toiminnallisen kehonhuollon tunneilla me treenataan selkeästi lihasvoimaa nivelten ääriasennoilla, eli sekä liikkuvuutta että lihasvoimaa pienvälineiden avulla, oman kehon painolla sekä täällä meidän Element Studiolta löytyvien kinesislaitteita hyödyntäen. Kehonpainoharjoittelu, toiminnallisuus on tämän päivän trendejä kuntosalimaailmassa. Ja tällä kurssilla niistä ehkä poimitaan järkevästi parhaita paloja ja yhdistetään sitä tarkemman kehoharjoittelun maailmaan. Tuu mukaan kurssille.